hyvää huomenta kaikille. No, mieluumminkin hyvää päivää. Kello on nyt jo tulee 2. Meillä on ollut tää aamu aika härdelliä. Me oli Emlin puheterapia. Ja nyt sit oikeastaan koko aamu on mennyt siinä, että mä oon imettänyt. Syönyt, imettänyt, hoitanut pari tärkeää puhelua ja taas imettänyt. Meillä on ilmeisesti nyt tiheän imun, tai mikä se on, onko se tiheän imun kausi menossa? Ja se ei oo kovin, niin kun, tai siis joo, onhan se mukavaa, että lapsi tilaa lisää maitoa, mutta se ei ole mukavaa, että 24-7 vaan imettää. Nyt mulla alkoi jo selkää hartia tulee sen verran kipeä, että tuli tähän sängyn päälle imettää. Kuitenkin toi 6 kilon kannatteleminen ei ole ehkä mikään maailman kevyin asia. Mä en vielä tiedä ihan, että mitä muuta mä oon tänään tekemässä, kun vaan siivoamassa. Mutta aika näyttää. Nyt mä syötän aadan loppuun, juon mun aamukahvin ja varmaan toivon mukaan ehkä jossain vaiheessa saan napattua vähän untakin. Matka. Jaha. Handyman hommissa. Miksi tässä lähtee Emeli? No joo. Mä nyt laitan sen. Okei. Mitä juttelet? Kerro vaan. Niinkö? Joo. Pitäisikö meidän käydä kuule vähän nukkua, kun sä et oo nukkunut aamun jälkeen? Vitsit, miten nämä pienet kasvaakin niin nopeasti? Jotenkin ihan vaikea uskoa, että Aarakin on jo... Niin, säkin oot kohta 3 kuun ikäinen. Niin. Voi että mun tulee varmaan niin kauhean ikävä tätä vauva-aikaa. Vaikka tää onkin rankkaa, mutta tää on niin ihanaa. On ihanaa. Piirretään tässä Emlin kanssa just. Ei pöytää! Ja nää on siis tusseja, mitkä lähtee ihan helposti. Onkohan nää elintarvikeväritusseja? Niin. Mä tarkkailin koko ajan, koska sä alat. Tuossa sanoin, että se ei osaa olla yhtään normaali mun videoilla, että se on aina... Mitä sä sanoit? Mitä sanoit? Niin, mitä sä sanoit? Niin, en mä saa olla normaali. Niin, silleen rentona. Niin. Mä sun käytös muuttuu sellaiseksi tosi. Mä luulen, että mun pitää käyttää jollain tietyllä tavalla. Niin, vaikka oikeesti sun ei tarvis käyttäytyä kuin omana ittenäs, mutta... Niin. No, kaikki ei ole vaan semmosia linssiludeja. Niin. No ehkä mä vähän oon. Voiko sulla hedelmäisyyttäkin sun paidalla? No
syötän tässä just Aadaa. Ja tämän jälkeen mä lähden ilta-aleen, kunhan mä saan Aadan syötettyä. Ja samalla saan vähän omaa rauhoittumisaikaa. Ettei ihan koko ajan vaan oo pelkkä perhe, eikä mitään muuta. Mikä on ihan hyvä, että on välillä semmoinen edes pieni hetki arjessa, että voi olla vaan itsekseen ja rauhoittuu. Kun kuitenkin meillä on vauva-arki ja vauvan kanssa, että ei ihan oo semmoista hetkeä, ettei olisi vauvaa silloin kun täys imettää. Niin mä käytän nämä pienetkin hetket hyödyksi. Samaa kuin syötän Aadaa. Viimeinen kysymys tälle herralle, joka on käymässä nukkumaan. Mikä oli sun päivän kohokohta? Varmaan treeni. Eli olisi tietysti ihan kiva päivä. No joo. Siinä oli mullakin. Toivottavasti tykkäsit tästä vähän uudemman tyylisestä vlogista. Laittakaa kommenttia, haluatteko tämmösiä lisää, ja me nähdään ensi videon parissa. Moikka!